blondit hiukset, ruskeat silmät ja muistat sä, se oli vihreä toppi, se kävi siinä meidän pöydässä. Jo, kuuntelet sä edes mua? Häh, joo. Kyllä. me puhuu sille. Kelle? Tuolle Teslalle taas tuijottanut viimeiset puoli tuntia. Pitäskö? Joo, oikeesti. Mä tsemppan sua täältä, sä mä et puhu sille. Mä näen hyvin. Mä menen. Oikeesti. Mä lähden. Okay. Mun paitaa! Hei, sori, hei. Anteeks. Sä pilasit mun kaverin paija. Haluat sä turpaa? Se on pilaalla. Haluat sä, että mä tapaan sen? Ei, jos mä ostan uuden paidan. Käykö? Jopa vois ostaa sulle uuden paidan. No, sen vois kyllä olla. Mennään. Toi oranssi näyttää just hyvältä. Mennään ostaa. Siis oikeesti mikä mä en. No ei oo, mä voin tajua miten noin voi käydä. Niin? Siis 5 minuuttia sitten meni kaupat kiinni. No, mutta ei mahan mitään. Niin. No, mutta ei mä voi ottaa ton paita. Luulis et mä haluun tommoista Nintendo-paitaa päälle. Se on animea. Hei! Mitä siellä on? Paita. Pervo! Pervo! Mihin se oikein jäi? Ei mitään haju. Mä sanoin, olis pitänyt tappaa sun, mä olin ohi. Niinpä. Wow! Saattiko se poliisit? Mitä? Kuuletko sä tuota? Mä oisin kyllä niin mieluummin Teslan versus kuin tei. Ja uskon. Tää on kyllä mun paras mangatussi, mutta hätä ei lue lakiin. Olen paidaton, mulla alkaa olla kylmä. Olen paidaton, en paitaa löytänyt, olen paidaton. Paras kaverini on ilman paita, olen paidaton. Täällä alkaa olla kylmä, olen paidaton. Hän ei paitaa löytänyt, olen paidaton. Otti spönden ja lattenkaa, lehtiin paita. Se oli ihan p***u sama, oliks siin ruutuu vai raitaa. Hihaton tai flanellinen kaikki kävi, kunhan ois puhdas eikä niitä kahvitahroja näki. Me oltiin kylmissään ja ehkä vähän väsyneitä, mut me jaksetaan, mikään ei estänyt meitä. Tullaan täyslää yli muurin ja aidan, Tesla saat niin meidän, kunhan mun kundi saa paidan. Kyllä sä ainakin kaikkes yritit. No. Ei se nyt kyllä niin hyvännäköinen ollutkaan.
3/5. Moi! Mulla on sulle asiaa. Viis katto viis. Mulla olisi nuudelleet. No mulla itseasiassa alkoikin olemaan vähän nälkä. Paras kaverini on ilman paita, olen paidaton.